Oikein hyvää päivää katsojat, tervetuloa pitkästä aikaa katsomaan Roni Buck Showta. Eli taas käydään mielenkiintoisia uutisia läpi, mitä mä oon löytänyt internetin maailmasta. Ja tää video on tehty yhteistyössä, herranjestas, missä tää mun selkänoja on? Tää video on tehty yhteistyössä maininnan muodossa Big Shaversin kanssa. Mä tein niiden kanssa viime viikolla videon. Ja tässä videossa mä vaan muistutan siitä, että perjantaihin saakka on se kilpailu käynnissä, missä pääpalkintona on 5000 euroa. Mut joo, puhutaan sit lisää videon lopussa. Nyt mennään kuitenkin uutisiin. Siirrytään sitä. Noin. Ensimmäisenä uutisena käydään läpi tämmöstä Googlen julkaisemaa listaa tai sivustoa, missä on monta listaa kaikista trendaavimmista asioista vuonna 2017, niin maailmalla kuin eri maissa. Joten mä päätin, että tähän alkuun voitais käydä läpi, mitkä asiat maailmalla trendas ja etenkin, että mitkä asiat Suomessa trendas. Päästiinkö listoille? Ei päästy. Turhaan tässä pidetään mitään jännitystä. Tää on tämmönen sivusto, kun sen käynnistää, niin tässä lähtee tämmönen video käyntiin ja se on tosi kiva, että se niinku autoplayaa sen itsestään. Totta kai me halutaan katsoa se. Mutta koska on vähän koodaamista harrastanut, niin kun menee tonne hakubaariin ja tuolla autoplay 1, niin laittaa sen nollaksi, niin ei lähtenyt käyntiin. Hackerman. Vitsi, mikä hakkeroija toi Roni oikein on. Mä tiedän. Okei, käydään aika koko maailma, kun se on vähän tylsempi. Searches, kaikista haetuimmat jutut oli iPhoneit ja Hurricane Irma. 13 Reasons Why. Yes, se on hyvä sarja, mä oon kattonut se. Laittakaa kommentteihin, jos teillä on jotain hyviä Netflix-sarjoja suositeltavana ja miksi. Mä nyt tällä hetkellä etin taas uutta sarjaa, kun mä katsoin ton 13 Reasons Why. Matt Lauer, en tiedä kuka on, Michael Carkle, joku tyyppi. Pitkät Spinner vasta 8. Tää on niin pettymys. Olisin nyt voinut kuvitella, että se vähän korkeammalle olisi päässyt. People, taas Matt Lauer. Mitä se on tehnyt? Joku hirveen rikoksen. Matt Lauer. Secret Relationship, joo. Käytännössä varmaan pettänyt jotain omaa vaimoonsa ja sitten kaikki kotiäidit on ihan innoissaan. Pakko saada tietää, että kenen kanssa se on nyt pusutellut salaa. Yllättävää sinänsä, että Trump ei ole tässä listalla. Trump. Ja ehkä vähän jopa hälyttävää on se, että mä en tunne näistä hirveän montaa. Philip Coutinho, eikö sä foodispelaaja? Miten sinä olet? Miten sä oot päätynyt tähän listalle? Kai se olisit vaihtamassa jengiä tai jotain. Memes. Catch me outside, meme. Catch me outside, how about that? Siis oikeesti mullekin tuli yllätyksenä yksi päivä, että kuinka iso juttu tää Catch me outside, meme on. Tai siis tää Daniel Brigoli, vaan mikä se nimi on? Instagram. Ne kaksi ihmistä, jotka ei siellä tiedä, kuka on kyseessä, niin se oli tämmönen tyttö, joka oli Dr. Phil-ohjelmassa, ja sit se puhui silleen tosi oudolla aksentilla, ja oli semmonen tosi ylimielinen tyyppi. What do you say to yourself that gives you the right to take somebody else's car? I'm gonna be sliding, you mean? That's what makes me want to take the next bitch car. What now? I'm sorry, I didn't get that. Are you speaking English? Mut yleensä kun tulee tämmönen joku hirveä trendi yhtäkkiä, niin sitten ne vaan katoo ajan kanssa, että joo, se oli se tyttö siellä Dr. Philissä, mut sen jälkeen ketään ei enää kiinnostanut. Danielle Brigoli. Ei se oo tääkään, onko se täkätty näin? Eipä tietenkään. Ei, nyt mä tykkäsin! Pois! Niin kattokaa, 11,9 miljoonaa seuraajaa. Onkohan tää tyyli joku top 30 seuratuimpia, tai varmaan jopa korkeammalla kuin top 30. Mitä se niinku oikein tekee? Miks sä naamassa on verta? It's her man. It's everybody. My man is your man. Her, that's her man. Who's man? Tuesday. 4,5 miljoonaa näyttökertaa. Mitä mä teen väärin? Ketkä tätä tyyppiä niinku seuraa? En mä ihan varma. Ja lauluista totta kai. Pääsitto. Jos sulla ei oo hevosia, ota jonkun toisen kiinni. Koiranlehmä. Ja tää on hyvä. TV shows. Stranger Things. Joo. 30 Reasons Why. Joo. Big Brother Brazil. Niinku, kuka kattoo Big Brother Brasilia? Abram alas pra sua majestade e nova líder da casa, Emily. No varmaan kaikki brasilialaiset. Ja sen jälkeen vasta tulee Game of Thrones. Niin mikähän fiilis Game of Thronesin tuottajilla oikein on, kun ne näkee tämän listan, että Big Brother Brasilia on googlattu enemmän. No ehkä se on hyvä show, pitää alkaa katsoa. Okei, no mennään sitten Suomeen. Suomi. Oh, nyt meni ohi. Suomi. Mitkä asiat oli kiinnostavia Suomessa vuonna 2017? Ykkösenä Mauno Koivisto ja kakkosena Alma. Ja Jari Sillanpääkin päässyt listoille. Alma varmaan sen takia, että sillä oli hassu asu linnanjuhlissa. Joo, tosta tuli tämmönen hirveä piikki loppuvuodesta. Kaupalliset, yes! Fidget Spinner on ykkösenä Suomessa. Niin kun Suomi 100 hengessä tässä vaiheessa mä haluaisin kiittää kaikkiin suomalaisiin. Me saatiin Fidget Spinner top 1 hauks.
kaupallisissa jutuissa. Ja että jatketaan ylpeydellä. Miten kautta kuinka? Miten tehdä limaa? Oi että. Taas kerran on ylpeä olla suomalainen. Miten saada poikaystävä? Miten se onnistuu? Miten saada poika? Itsevarmuus. Ei siinä kai sitten mitään muuta. Mä saan huomiota pukeutumalla hyvin mun ilmeillä ja mun silmällä. Ja sit mun luonnekin on tällainen kiltti, mutta tosi mielenkiintoinen. Kuka sanoo omasta luonteestaan, että on mielenkiintoinen? Kuulostaa ihan joltain, mitä mä sanoisin. Mä en oikein osaa selittää, saan huomion olemalla oma itteni. Ihanaa, kun joku on sinut itteensä kanssa. Okei, takas aiheeseen. Miten laihtua nopeasti? Come on. Ei se ole mikään päivän juttu. Miten saada rahaa? No, me töihin. Mä voin vastata teidän puolesta, ei tarvitse googlaa. Kuinka monta prosenttia? Niitä on 100 yhteensä. Mikä haku tää on? Miten selvitä erosta? Suck it up! Lopeta se itkeminen ja valittaminen, se on nyt ohi. Noniin, seuraava. Miten säästää rahaa? Me töihin. Diata one, kusipaa, ja jongne. Silloin sä saat rahaa, etkä käytä rahaa. Ole viisas. Ole niin kuin Roni. Päätit laittaa sen uudestaan suuhun. Kuinka nopeasti raskaaksi? En tiedä, mikä kilpailu tää nyt oikein on. Kuka aika raskaana? Hoitiks me? Mikä viikko nyt on? Tom mäkin on googlannut pari kertaa kyllä, koska... Siis minkä takia jotkut kysyy silleen, että no mitäs sulla on ne viikolla 46? Mikä hiputin 46 viikko? Ihan kun joku laskis koko vuoden aikana silleen, eka viikko, toka viikko, ei kukaan tee niin. Tai jos teet, niin mikä sun ongelma on? Mikä päivä tänään on? Kun kaikki päivät on niin samanlaisia, istun vaan koneellani. Onks sillä edes mitään väliä, mikä päivä on? Mikä on bae? Voi vitsi, mutsi! Mutsi, onks sun pakko googlaa aina, mitä mä puhun? Roni, mitä tarkoittaa bae? Mutsi, se on nuorten kieltä, sun ei tarvitse tietää. Okei, mä sitten googlaan sen. Mikä on bae? Oh my god, me naiset, totta kai, tää oli niin tähtiin kirjoitettu. Ota Instagram-sanasto haltuun, tässä minä ja mun bae. How do you do, fellow kids? What? Siis mikä? What? Mikä on bae? Käydään kattoo. Bae on se tyyppi, jolta someilija ei ole voinut välttyä. Muistuttaa liikaa tanskan sanaa bae. Kakka. Taitaisi jäädä käyttämättä tuo bae omasta kullasta. Noni, taas kerran nähdään, että tieto lisää tuskaa. Ei voi käyttää sanaa bae, kun osaa tanskaa. Kuka osaa tanskaa? Ja miksi? Onko juhannusaatto vapaa päivä? Sitä varmaan kannattaisi kysyä eka pomolta ja sit vasta täältä. Onko länsimetro valmis? No on! Mä vähän hävettää. Mistä tietää, onko raskaana? Kun vatsa alkaa kasvaa ja sit tulee, että okei, toi varmaan hermostuttaa jonkun, niin jätetään toi vitsi tohon noin. Onko tomaatti hedelmä? Voimakas väri hedelmästä, joka kasvitieteen on marja. Hetkone, se on niinku hedelmä, mut marja. My whole life has been a lie. Tää oli ehkä turhin tieto, mitä mä oon tässä viimeisen... Oikeastaan koko elämäni aikana saanut. Joo, et semmosia asioita täällä on googlattu. On se Suomi hienomaa, pakko myöntää. Sitten toisena uutisena... No, en pysy siinä. Tää on vähän vanhempi juttu, mutta mä oon halunnut puhua tästä näin, ja sit kun ei ollut tarpeeksi uutisaiheita tai mä en oo ehtinyt tehdä uutisvideoita, niin mä en oo puhunut tästä. Eli siis... Tää uusi YouTuben yhteisöpäivitys. Ja ne, jotka ei tiedä, mistä on kyse, niin YouTubesta nykyään löytyy tämmönen yhteisö. Palsta, mihin tubettajat voi kirjoittaa tekstiä tai sitten ne voi laittaa, onko toi video, olemassa oleva video tai kysely tai sitten kuvia. Ja mä sitten laitoin tämmöisen kyselyn, että kenenkä mielestä tää on tyhmä ja kenenkä mielestä ei. 63 000 vastasi, että aika moni ilmeisesti näki tämän ja 60% sanoi, että on ja 41% sanoi, että ei. Että sinänsä suht 50-50, mä olisin ehkä olettanut enemmän, että useampi olisi sanonut, että turha. No, katsotaan vähän noita kommentteja sitten, että mitä ihmiset on sanonut. Ei oo turha. Kaikki ei välttämättä jaksa seurata miljoonaa eri somea. Mä en itse käytä nyky Snappia ja Instaa jne, koska ei vaan jaksa päivittää miljoonaa eri somea. Tää on mun mielipide. Et lähinnä ne, jotka sanoo, että ei oo turha sanoa, että ne ei hirveästi käytä mitään muut somea. Mut mun MP, no niin tota, sehän te varmaan haluatte totta kai kuulla. On se, että tää on mun mielestä aika turha. Koska YouTube on videopaikka. Mä en mene minnekään muuhun someen katsomaan videoita kuin YouTube. Tai no okei, Snappia, mut ne on ihan eri asia. Joten mä en halua mitään tekstipätkiä tai kuvia tai kyselyitä mun feediin. Ja siinä vaiheessa mä ehkä ymmärrän, jos tilaat vaikka 5 kanavaa, niin sit se on ihan kiva, että sieltä tulee jotain kuvia tekstejä myös. Mut mä ainakin tilaan jotain 150 eri kanavaa, niin en mä tarvi tämmöstä ominaisuutta. Jos mä haluan jonkun kuvia, mä menen Instagramiin. Jos mä haluan jonkun tekstejä, mä menen Twitteriin. Ja etenkin mä triggeröidyin ihan loputtomasti,
kun mun feediin tuli tämmönen kuva, missä koira lentää lentävällä matolla avaruudessa, jonka olin laittanut YouTubeen tämmönen kanava, mitä mä en ollut edes tilannut. Ja kaikki ne kommentit siihen kuvaan oli, että en mä edes tilaa sua, miksi tää tuli mun feediin. Ei mun mielestä ole mitään järkeä ja en mä usko, että hirveän moni tulee käyttämään sitä, koska ainoa kerta, kun joku on käyttänyt sitä mun mielestä jotenkin järkevästi, oli Casey Neistat, kun se laittoi sinne jonkun hauskan kuvan. Mut se olisi normaalisti laittanut sen IGC ja Twitteriin, mutta tällä kertaa se laittoi sen YouTubeen, niin mikä pointti? Mun mielestä ei mikään. Ja eihän tää nyt loppujen lopuksi hirveästi haittaa tai häiritse mun elämää. Mä vaan unsumaan kaikki kanavat, jotka laittaa tommosia juttuja, niin sillä se hoituu. Nonni, ja tähän loppuun vielä, niin kuin mä lupasin. Tosiaan Big Awards on edelleen käynnissä bignimitys.fi-sivustolta. Sinne ei muuta kuin oma nimi, sähköposti, ehdokkaan nimi ja perustelut, että minkä takia tää kyseinen henkilö pitäisi voittaa. Ja tää tyyppi, mitä tässä haetaan, on semmonen pehmeä mies. Rento, mukava, ystävällinen, joka uskaltaa olla oma itteensä. Eikä koita väkisin esittää tämmöstä mitään kovista tai sellaista. No joo, voitte mennä katsoa viime viikon video, jos haluatte lisää selvennystä tai inspiraatiota. Ei täällä ole vielä edes kuuma! Okei, no mulle riitti. Oikeesti ei tässä ole mitään järkeä. Mutta kiitos erittäin paljon, että katsoit tämän videon. Ai että, olipa kivoja uutisia. Tai siis, oliks nää edes uutisia loppujen lopuksi? My whole life has been a lie. No ainakin me opittiin yhdessä, että tomaatti ei ole hedelmä, vaan marja. Mut sinänsä hedelmä. Kumpi se on, en mä tiedä.